Helsingin Sanomien entinen vastaava päätoimittaja Kaius Niemi on valittu Toimittajat ilman rajoja Suomen osaston puheenjohtajaksi. Nykyisin Niemi työskentelee viestintäyritys Miltonin varatoimitusjohtajana. Niemi muistuttaa, ettei lehdistön vapaus ole vain toimittajia varten, vaan myös yleisöä ja tiedonsaantia varten. Osassa maailmaa toimittajan työ voi olla hengenvaarallista. Toimittajan pystyy maailmalla tappamaan ilman, että siitä tulee minkäänlaisia oikeudellisia seurauksia. Että suurin osa toimittajien murhista esimerkiksi jää käymättä läpi oikeusistuimissa. Se on hyvin, hyvin vakava asia. Sitten meillä on ihan aitoja diktatuureja, kuten esimerkiksi Venäjä tuossa vieressä, jossa käytännössä lehdistönvapaus on lakannut olemasta. Suomessa kannattaa nyt tällä hetkellä kiinnittää huomiota siihen, että miten toimittajia kohdellaan ja että toimittajilla on työrauha. Eli tämä toimittajien maalitus on aika tärkeä asia ja siinä tarvitaan tukea toimituksiin ja toimittajille.